nyt jatkuu YouTube-videokin. Elikkäs valatietoja-alue ja sitten entään. Katsotaanko te kai tappaa toisiaan. No se olisikin hauska, jos näkis mitä tekoäly tekee vastaan tekoäly, mutta ei sitten. Ja sitten minä muistais tallentaa, koska tää peli on joskus kaatuillut, mutta ei kyllä pitkä aika on, mä en halua ottaa riskejä. Sitten Parmenien. Tästä tulee kovempi tappelu, koska täällä myös tää Honor Code tulee mukaan tietääkseni, koska sä siinä vieressä. Vai oliko se vaan se Dark Crusade? Mä en itse asiassa muista. Dark Crusade, joka oli siis edeltävänsä, niin siinä toi oli sillä lailla, että riitti, että tyyppi on niinku se pääpelaaja ja sitten se, joka hyökkäilee ympärinsä, niin riittää, että saa alueen vieressä, että se niinku liittyy Honor Quartideen siihen mukaan. Mutta tässä saattaa olla sillä, että se ei tuu tähän mukaan, kun mä hyökkään tänne. Mutta toskavi se. Tästä tulee kova tappelu, sen mä tiedän jo valmiiksi. Mä luulisin, että mä tähtään siihen, että mä hankin tankkeja ja murhaan ne sillä, koska toi... Nää Eldarit on siitä heikkoja, että toi... No nimenomaan, ne on heikkoja, niillä ei paljon kestopisteet. Mut niillä ei myöskään noin järin hyvä antitankkioaseistus. Tätä mini kautta. Mä sekoitin kaattoi. No ei sitten. No tästä tulee varmaan hyvinkin nopea. Okei. Mikäs siinä? Tuo tuonne. Toi menee tonne. Tää tekee ton. Lysos. Juu, kyllä. En. Minä siunaan teitä. Niin kauan kun te tapatte ne, ettekä kusee housuihin ja ala huitumaan tyhjää. Se olisi se idea. Rakenna toi, ja rakenna toi. Et saa näitä resursseja nopeasti. Jep, ei mitään syytä vielä nopeuttaa tuon rakennusta, kun... Okei, nyt on. Ja nimenomaan näillä kykyillä workgate pystyy hetken aikaa pidetään nopeammin vastineeksi siitä, että ne ottaa lämää koko ajan. No se mä panen sitä aikaa, että on näihin pitkän kaatamaan tyypeihin, koska nimenomaan ne lähitoiset ja tyypit vaan kusi housuihin heti kun tuli tilaisuus. Joo, olkoon näin. Okei, okay. Se meillä tonne. Joo. Kyllä. Resursseja. No kuuleeko sinäkin näänet? No en kyllä. Teidän näänenne kyllä. Mitä? Tässäkö kaikki? Mikäs siinä? Ei ainakaan hyökätä niitä kimppuvia, mutta mennään hieman lähemmäs. Sui pitää näin. Niin sä voitkin mennä tonne sen sijaan ja sä voit sen sijaan, että sä lähdet tonne. Niin sä klik ja sitten sen jälkeen klik ja sitten sen jälkeen klik. Joo. Kyllä mä haluun silti olla varovainen, koska et mä en halua mitään huonoja asioita tapahtua. Rakenna se nopeammin. Aina. Taitsen resurssit nyt oikeastaan. Enemmän nyt kuin myöhemmin. Joo. Sitten alat kävelemään tonne päin. Sitten tulee toi tyyppi tuolta. Mä mieluummin tavallaan haluaisin, että ne hyökkää mun kimppuun eikä päinvastoin. Se olisi teiltä vaihtoehto. Yleensä. Toi kapturaa tuota. Te voitte vaivat lisää tyyppejä. Kyllä. Niillä on enemmän resursseja niitten puolella. God damn it. Tsytyng. Lähetäs tänne vähän. Kiusa moikkaamaan niitä. Juu, toi tuhotaan heti. Tappakaa, murhakaa. Seivästäkää, nirhatkaa. Murhatkaa ne, joo. Sitten vaan teette hommaa ne ja toivon mukaan ette kuole.
is for the weak. Juu. Mielenterveys heikoilla. Oh, what? Tapahtuu mun mulkut. Okei, mennään vaan allin. Ainakin mä pystyn perääntymään taapeen niin vaatiessa. Kyllä, kyllä. Toivon mukaan homma toimii näin. Heti kun tulee yksi köyhin, mä itse tappaan ennen kuin ne ehtii tekee liikaa damagea mun tyypeihin. Eiks niin mukaan Arkoni vielä missä? No olkoon näin. Tää tekee ihan mukaasti lämää nää mä. Tää kai jos champion. Okei. Pide unitti kyllä. Mä taas menettää uskoon elämään. Juu ei ole. Perääntykää, perääntykää. Battle on lost ainoastaan sen takia, että uskotte niin. Voi olla, että toi oli vähän yliraakoja, mutta... Desecrated Fortress, kyllä heti kun saadaan. Tier 2, kyllä kiitos. Kyllä, kyllä. Tappakaa, murkakaa, listikää, nerotkaa. Mä oon sanonut ton aika monta kertaa, joo. Tappakaa se Arkon. Mikä on siis se niitä komentajatyyppi? Kyllä mä olisin, että mä ohjaan pelin kulkua tässä kohtaa, mikä on hyvä asia. Hyvin hyvä asia. Tehdään turrette. Ne nyt pelkää taas. Kyllä tappakaa se Arkon, joo. Come on, mates. Bastards. Champion pysyy yllättävän hyvin hengissä. Ainoa ongelma näissä nimenomaan sinne nää Kaoksen ja Alusmarinien nää toi mitkäli ja Onarkaalit on yksittäisiä tyyppiä. Se, että isossakin taistelussa ne kuolee heti ensimmäisen. Tappakaa sen joo. Sitten sinä menet tappamaan noin. Kaikki panikoitte. No kai se on se niitten taakkeetarien voimakkuus, mutta silti. Se on vähän no... köhkö. Niinku nää... se on vaan niin surullista, kun nää pitäis olla demonihullujen... Demonihulluja ei pelkää mitään ja elävät helvetissä ja niin edespäin, mutta toi... Nää pelkää kaikkea. Dyn. Saaks ne lankaa tuota moraalia takas? Ei ne saa! Perääntykää! Perääntykää! Paitsi sinä, koska sinä nämä oot tiedä, mitä tehdään. Mene sakkaamaan toisen sijaan. Mä olisin, että toi aiheuttaa sitä pelkoa aika paljon. Sacrificial Circle, kyllä. Kyllä, kyllä. Okei, tappakaa uudestaan asioita. No ei edellä panikoita, mutta se ihan sama. Siinä on näissä, ne pysyis tarpeeksi kaukana tosta toi pelon aiheuttaja, sit ettei ne itse asiassa ota sitä moraalivahinkoa. Eli pelkovahinkoa. Hyvä nyt näin pitkän kantamaan aseen, niin tän pitäis luistaa ihan kohtuullisesti. Sä lähet lipettiin sieltä. Tappakaa toi. Sitten lähette pois sieltä. Kyllä, ja sit lähette tappamaan ton tosta. Ja yritätte olla kuolemaan teille. Okei, jos. Mä nyt juhlii siellä jo. Juhlistavat jo. Joten, menkää tuohon toi Hamenkuloi laboratoria sen sijaan. Kyllä, kyllä. Noni, homma tuntuu sujuvan. Tyypitä siellä niinku edes. Oh, me lähdimme pakoon, mutta anna armo. Mitä siellä joku mulkku? Vot. Tuo urpo tulossa. Se tekee ihan helvetistä. Oh, kattain nyt, niin on molemmat tyypit taas pystys. Nyt menette vaan damage tekemismoodiin.
Possessed. Pienet enemies. Juu, me ei tarvita vihollisia, ne tappaa meidät. Ihan kiitettävää tahtia nämä. Mä menetän mun Chaos Championin. No, retreat, retreat, you idiot. Mihin mun tyypit kuolee? What is going on? Nää ei vaan toimi! Tää ei vaan toimi! Mä tarvitsen tankin! The Filer! Come in! We need you! Mä en jaksa ymmärtää, että miten tämä menee näin. Siis ne ei vaan saa tapettua näitä pirun komentajatyyppejä lainkaan. No niin, kerätkää happea taas välillä. No niin, hyökätkää taas. Olemme tuhoaja. Juu, ette ole. Tulette pakoon juoksia. Tappakaa Arkon. Murhatkaa se. Murhatkaan. Ja nyt te lähette taas lipettiin. Noni, tykkitorniloa, tykkitorniloa, tykkitorni seitä suojelee. Sanoit, että se tankki tulee jo. Ei tule. Okei. Okay. Ja mitä sinä haluat? Minä haluan, että te voitatte. Seisokaa siinä. Joo, okei. Okay. Eikö se ota sitten niille toiks kestuisi, niin tehdään toi, ja toi. Okei, mä vataan tässä tankin. Kerätä siihen seuraavaksi. Cross me and die. Se kun tulee tankki, niin siihen me mennään. Pusing on relic to the enemy. No mennään tuhoamaan se sillä väliin. Nappaamaan se takaisin. Kyllä, nyt mä saan se tankin. Erinomaista. Muistit sen avun mä pystyn, tai Valkerin. Mä luisin mä sen avun mä pystyn hoitamankin asioita. My life is forfeit. Tappakaa ne jo. Losing a critical point, whatever. Tuhoa. Tuhoa. Juu, whatever. We need more defilers. Ai vaan mä saan näitä meletyyppejäkin. Ui jees. Oikein kunnon meletyyppejä siis. Nyt tapatte kaikki. Teillä on tankki, perkele. Koska kaikki on parempi pelkästään. Mun sen mä vaatatte lisää tyyppejä, se juttu. Nyt mä ainakin saan näitä meletyyppejä, jotka on immuuneja ja moraalivahingolle. Muahahaha, siinä menee heidän voimakkuutensa. Päävoimakkuutensa. Mä just taisi kuinka järjinomassa tämä. Noni, tankkiin ei ainakaan saa pelkuroimaan. Muahahahahaha. Tää Defiler on vaan mä yks pelin pahempia tankkeja. Tai ajoneuvoja. Ja nyt mä sanon tankkiin, koska se helpompi sanoa kuin mikäli on Valkeri. Tappakaa, murratkaa, listikaa, nirratkaa. Kyllä. Tuhoa minun rapuolentoni. Rapukävelijä. Kyllä. Nyt ne panikoitte. Haha. Revenge. Revenge. Erinomaista. Kuinka kovaa vastarintaa jaksa pistää. Mä syytän edelleen sitä, että nää tyypit oli koko ajan pelkuroimassa. Ai, mä sain jotain tuolta tappamaan. Why aren't we killing it? Ja niin, nää tyypit on jo täysin immuune ja moraalille ja tekee helvetisti vahinkoa. Ja on kestäviä. Ne on se päävoimakkuus tässä koko factionissa. Heti kun saa noin tyypin, niin sit on elämä hauskaa. Tehkää lisää damakea. The voices do. Noni, tuhotkaa kaikki. Kaikki. Tankki et tuli pysäyttää, eivätkö kyllä näitä melee-tyyppejäkään. Niille ei tarvitse tuli voimaa se missään tapauksessa. Ne on kyllä heikkoja rakennuksia vastaan, mutta ne kyllä murhaa ne kiitettävästi ne kaikki muut. Mistä kuolee tyyppejä? Why aren't we killing it? Syystä. Oho, pakon, vetäytykää, ne sai ton päivitetty täyteen ton
yhden heavy squad. Tappakaa nynne. Nyt tuhoatte ne. Kattamin niillä on antitankkiaseita, tuhotkaa ne, lähitaistelu. Muahaha. Tää menee niin vaikeeks. Hui olkoon. Come on. Tyypit kuokaa jo. Jotku muut ku mun. Niillä on antitankkeja. Come on miehet. Come on. Ei mulla antitankki juttuja. Come on. Horror squadi. Tuhatkaa se. Nyt niillä on kolmas taso tyyppejä. Mitä vittua? Anteeksi nyt kirjaamiseni. Tää on mahdoton. Tää on oikeesti ihan vitun mahdoton. Mun täytyy oikeesti heittää, että normaalin vaikeassa se on niin häpeällistä kuin se onkin. Siis tää on vitun kusetusta. Kattaa nyt. Jumalauta. Ei niillä voi olla edes niin paljon resursseja, että ne sais noin kaiken. Olenko ollut väärässä? Ootas nyt. Tuolla on 5160 HP. Okei, avaa mitä? Joo, streamin kanssa. Noni. Me ei enää ikinä pelata hardilla. Tää on nyt päätetty. Video loppuu tähän. Mä heitän tän silti YouTubeen, mutta ihan vaan todistaakseni, että tämä tapahtui. Voi jumalauta.